ja lehdistötilaisuudessa päävalmentaja Tomi Lämsä Pelikanssilta ja Jyrki Aho Bluesilta. Aloitetaan Tomi susta kommentit tästä pelistä. No, kiitoksia. Tiukka peli, niin kuin tulostaulukin se näyttää, että et maalit väissä ja tolppia kilkutettiin kummassakin päässä, että äkkiä olisi ollut helposti enemmänkin maaleja, mutta siihen, että eilen pelattiin kova peli Lahdessa, sarja-avaus, paljon painetta pelissä ja pitkä ottelu ja sen jälkeen lyhyt palautuminen ja tänne näin ja tuommoinen kuitenkin mun mielestä toinen kolmas erä niin vahvaa pelaamista meiltä, että ainoastaan jäi se maali puuttumaan siitä ja ensimmäinen erä oltiin vähän kateltiin ja tietysti kaverilla kotiavaus niin varmasti oli siinä drivea päällä, mutta sen jälkeen mun mielestä me oltiin aloitteellisia ja rohkeasti pelattiin ja mun mielestä saatiin kyllä plussi ahtaalle ja virkattiin siinä joku tonttikin, mutta ei tänään heilunut, mutta kyllä mun mielestä niin meidän esitys tänään kyllä niin kestää vertailu kotijoukkueeseen, että et varmasti saatiin ihan kunnon kilpailut aikaiseksi. Kiitos. Kiitoksia ja Jykä Blues kommentit. Joo, hyvät oli kilpailut. Kilpailut, että ensimmäinen erä oli meiltä ihan mukava mallinen ja päästiin siinä hyvin peliin kiinni. Toisessa erässä oli meillä omat paikkamme. Me kolistuttiin niitä tolppia vähän useamminkin siinä ja oli paikka niin kuin antaa vähän ilmaa sille pelille. Tietysti sitten vastustaja myöskin tuli aika hyvällä rytmillä ja loi kyllä omat paikkansa. Meille pikkasen maltti meinasi unohtua siinä, mutta ei se mitään, se kuuluu kanssa tähän prosessiin. Sitten kolmas erä kuitenkin, niin aika maltillista pelaamista silleen, että kohtuu hyvin paketti kesti kasassa, pystyttiin niin kuin parantamaan sitä peliä siitä, mitä se toisessa erässä oli ja niitä asioita, ja siitä pitää olla tyytyväinen, että tuo oma pää niin sanotusti pysyi sitä loppuun asti puhtaana ja se voitto tuli sitten sitä kautta, että siihen on tyytyväinen, samaten on erittäin tyytyväinen siihen, että tuo alivoimapeli, niin se oli nyt selkeästi parempaa, mitä se tuossa on meillä ollut ja siihen tuntuu, että on löytymässä oikeat parit. Ja sitten kyllä tuommoinen neloskenttä, vaikka se peliaika jäi vähän vähälle, niin sitä pitää kyllä nostaa esille. Että oli kyllä Niko Aaltosen kenttä, niin toi meille tarvittavaa energiaa ja loivat maalintekopaikkoja ja olivat energisiä, että siitä on heidänkin hyvä jatkaa. Tyytyväinen pitää olla avausvoittoon, eli nyt kun se on otettu, niin sitä ei enää tarvitse metsästä. Kiitoksia. Onko toimittajilla kysymyksiä päävalmentajille? Ole hyvä. No niin, tässä oli Lämsälle. Tässä viikolla oli puhetta siitä, että Lahdessa on noi siniviivat eri paikassa, mitä muissa halleissa. Niin oliko sillä, minkälaista se on niin kuin pelata? Että onko siinä mitään eroa? Ei ole siinä eroa. Siinä on joku 10 senttiä. Ja ei ole per päätyä, ei sitä. Mun mielestä siitä nyt tyypilliseen tapaan mediat tempas aikamoisen numeron, että ei ole mitään tekoa. Onko muita kysymyksiä? No, eihän tuossa voi Niemistä kuin sanoa, että aika hyvä peli, kun ei päästänyt yhtään selän taakse. Että sillä mä oon nyt jääkiekkoissa ollut vähän aikaa mukana, niin sillä yleensä voittaa peliin. Että totta kai ollaan tyytyväisiä Niemisen esitykseen, pelas hyvän pelin ja siitä on hänenkin hyvä taas jatkaa sitten eteenpäin. Kiitoksia. Päätellään tämä tapahtuma tähän.